Opetusharjoittelun tarkoituksena on saada oikea realistinen kuva siitä, että minkälainen, mitä työtä ammatillinen opettaja oppilaitoksessa tänä päivänä tekee. Eli perehtyä moninaisesti siihen työn kuvaan kaikessa laajuudessaan. Ei pelkästään vaan opettaa joku oma pieni kurssi siellä, vaan myöskin niin kuin tutustua oppilaitokseen, oppilaitoksen toimintaan, minkälaisia yhteistyökuvioita oppilaitoksilla on ja niin päin pois. Saada laaja-alainen käsitys ammatillisen opettajan työstä. Eli opetusharjoittelu prosessina tai tämä opetusharjoittelukokonaisuus alkaa aika pian heti opintojen alettua. Eli ajatuksena on, että siinä tehtäisiin näitä orientoivia tehtäviä. Ja toki opiskellaan sitten kasvatustieteen opintoja, jos ne on tehty, niin sitten tietysti ammattipedagogisia opintoja. Ja näiden opintojen tarkoitus tukea sitten sitä oman opetuskokonaisuuden suunnittelussa tietenkin. Tämä varsinainen oma opetuskokonaisuus, kurssi tai opintojakso, jota meillä lähdetään sitten opettaja-opiskelija lähtee toteuttamaan, niin sitä ei saa aloittaa heti opintojen alussa. Eli ajatuksena on, että se sijoittuisi sinne opintojen loppupäähän esimerkiksi, niin kuin, jotta ollaan saatu sitten taustalle osaamista sitten näistä meidän opinnoista. Opiskellaan erilaisia pedagogisia malleja, dialogin hyödyntämistä opetuksessa ja tällaisia. Ja näiden teemoin olisi tarkoitus sitten hyödyntää sitä opettaja-opiskelijaa, kun hän lähtee tekemään sitä suunnitelmaa. Eli hän saa näistä opinnoista suoraan hyödyn siihen omaan suunnitelman tekoon ja sitä kautta sitten tietysti siihen omaan opetusharjoitteluun. No, opetusharjoittelun aluksi opettaja-opiskelija hankkii opetusharjoittelupaikan. Se riippuu siitä, työskenteleekö hän opettajana. Jos työskentelee, on mahdollista tehdä se harjoittelu omassa työssään. Jos taas opettaja-opiskelija työskentelee muissa kuin opettajan tehtävissä, hänen tulisi hankkia se harjoitteluoppilaitos joko HAMKin tarjoamista yhteistyöoppilaitoksista tai sitten omalla alueellaan toimivasta ammatillista koulutusta tarjoavasta organisaatiosta. Poikkeuksia on. Hyväksymme myös muun muassa vapaan sivistystyön oppilaitoksia. Ja jonkin verran on ollut mahdollista suorittaa opetusharjoitteluja myöskin yliopistoissa ja korkeakouluissa, mutta se täytyy harkita aina erikseen. Opetusharjoittelupaikkoja käsitykseni mukaan on varsin helppo löytää. Meidän nettisivuilta on löydettävissä yhteistyöorganisaatioita ja heidän yhteyshenkilöitään, jotka ovat lupautuneet antamaan lisätietoja oman oppilaitoksensa opetusharjoittelumahdollisuuksista. Harjoittelupaikkaa kannattaa lähteä tietysti hankkimaan itse aktiivisesti heti, kun vaikka saa opinnot alkuun, kontaktoimalla ammatillisia oppilaitoksia, aikuiskoulutuskeskuksia, ammattikorkeakouluja, riippuen siitä, missä haluaa itse tulevaisuudessa opettaa. Mä oon aina sanonut, että miettikää sitä, että missä te näette ittenne haaveissanne opettajana ja ottakaa yhteyttä sinne oppilaitokseen. Et opetusharjoittelu on aivan loistava tilaisuus saada se jalka sinne oven väliin siellä oppilaitoksessa. Eli minunkin ryhmistä muutamia opettajaopiskelijoita ovat saaneet työpaikan oppilaitoksessa opetusharjoittelunsa johdosta. Opetusharjoitteluprosessissa on eri vaiheita. Eli me puhutaan täällä orientoivasta vaiheesta, jossa opettaja-opiskelija niin kuin perehtyy opettajan työssä taustalla vaikuttaviin tärkeisiin osa-alueisiin. Hän tutustuu harjoitteluoppilaitoksen toimintaan ja opettajan työhön siellä. Hän tutustuu ammatillista koulutusta koskevaan lainsäädäntöön, asetuksiin ja sen jälkeen hän tutustuu myös opettajan työtä koskeviin arvoihin ja eettisiin periaatteisiin. Tämä orientoiva vaihe toteutetaan erilaisten oppimistehtävien avulla, joissa on yksilöllisiä tehtäviä ja sitten pienryhmässä, opiskelijaryhmässä
esimerkiksi oman opintopiirin kanssa tehtäviä. Sitten on tämä opetusharjoittelun suunnitteluvaihe, eli opettaja-opiskelija suunnittelee tämän oman opetuskokonaisuutensa suunnitelman lomakkeella, jossa joutuu todella monipuolisesti miettimään sitä omaa opetuskokonaisuutta. Ei tehdä pelkkiä tuntisuunnitelmia, vaan otetaan esimerkiksi huomioon oppimiskäsitystä, pedagogisia malleja, mitä haluaa toteuttaa siinä omassa opetuskokonaisuudessaan. Arviointikäytänteet tullaan suunnittelemaan huolellisesti. Opetusharjoittelun suunnitelmassa ehkä keskeisin asia on tavoitteen muotoilu ja sen avaaminen. Opettajaopiskelijan tulee tietää, mitä osaamista opetustyöllä tavoitellaan. Mitä hänen opiskelijansa osaa sen jälkeen, kun opetusharjoittelu on ohi? Opetusharjoittelusuunnitelman hyväksyy ohjaava opettaja, eli oppilaitoksessa ohjaava opettaja, ja antaa siitä palautetta, mutta myös vastuuopettaja, eli opettajakorkeakoulun vastuuopettaja, hyväksyy sen opetusharjoittelusuunnitelman. Ohjaava opettaja on tarkoitus olla se pääasiallinen tukihenkilö, koska ohjaava opettaja on tämän opetusalan asiantuntija, opettaja, kokenut opettaja, eli hän pystyy ohjaamaan sitä, sanotaanko sen substanssin opetuksen suunnittelua. Ja vastuuopettaja sitten taas täällä meillä sitten antaa tukea siihen pedagogiseen suunnitteluun. Sitten tämän suunnitteluvaiheen jälkeen tietysti olisi tavoitteena toteuttaa se suunniteltu opetuskokonaisuus tarkoituksenmukaisesti, eli mahdollisimman hyvin saada se toteutumaan siellä oppilaitoksessa. Tämä on tosiaan kaikkein yleisimmin esitetty kysymys, mitä meiltä kysytään heti aluksi. Kuinka paljon mun pitää opettaa? Kuinka monta luentoa, kuinka monta lähiopetuskertaa pitää suunnitella? Tähän on mahdotonta sanoa mitään tällaista tiettyä määrää. Mutta ajatuksena on, että tämän niin kuin opetuskokonaisuuden laajuudeltaan pitäisi olla vähintään 3 opintopistettä opiskelijan työnä mitattaessa. Tämä on hyvin moninainen tämä meidän opetusharjoittelu, eli voi olla työssä oppimisen ohjaamista, voi olla projektityyppisiä opetusharjoitteluja, eli ammattikorkeakoulussa opettaja-opiskelija osallistuu erilaisiin työelämäprojekteihin, jotka sisältyy siihen opetusharjoitteluun, tai sitten voi olla ihan perinteisiä kursseja, valmistavaa koulutusta, siis oikeastaan hyvin monenlaisia nämä meidän opetusharjoittelut ovat. Opetusharjoittelu voidaan toteuttaa sen muotoisena kuin ammatillisessa oppilaitoksessa opetusta tänä päivänä järjestetään. Sehän voi olla lähiopetusta, se voi olla työssäoppimisen ohjausta, se voi olla muuta työpaikalla tapahtuvaa ohjausta, se voi olla projektitoiminnan ohjausta, verkko-opetusta ja niin edelleen. Voidaan ajatella, että ollaan esimerkiksi ammattikorkeakoulussa ja saadaan tehdä joku opintojakso ihan itsenäisesti tai osa opintojaksosta jonkun toisen kanssa pari opettajaperiaatteella. Voidaan myös ajatella, että tämä opetusharjoittelu on niin kuin ohjaavan opettajan opintojakso, jolla opettaja-opiskelija vierailee, mutta kuitenkin siten, että saa itsenäisesti sieltä jonkun kokonaisuuden niin kuin opetettavakseen ja arvioitavakseen. Varsinaisen harjoittelun aikana opettaja-opiskelija tekee normaalia opettajan työtä. Hän suunnittelee opetusta, toteuttaa sitä ja arvioi. Jos toimii jo oppilaitoksessa opettajana, on todella mahtava paikka päästä tekemään jotain ihan eri lailla kuin on tottunut. Eli aina ollaan annettu ohjeeksi, että haastakaa itseänne, haastakaa se oma toteutus, tehkää jotain ihan poikkeavaa, kokeilkaa jotain, saa kuitenkin ihan eri lailla ohjausta siihen oman opettajan työhön, kun siellä on se ohjaava opettaja tukemassa ja meillä tosiaan vastuuopettaja. Eli siinä on niin kuin 1000 taalan paikka kehittää sitä omaa opettajaosaamistaan. Opetusharjoittelussa tietysti sitten ohjaava opettaja käy seuraamassa opetusta,
antaa varmaan näiden kertojen jälkeen heti tuoreeltaan palautetta opettaja-opiskelijalle. Opettaja-opiskelijan opintopiirin jäsenet tai muut opiskelijat voivat mahdollisesti tulla seuraamaan opetusta ja antaa vertaispalautetta. Ja myös mahdollisuuksien mukaan vastuuopettaja voi sitten olla yksi tällainen, joka lisäresurssi sitten, että käy seuraamassa myöskin opetusta ja sitten saa niin kuin monenlaista palautetta eri tahoilta. Opetusharjoittelun arviointi tapahtuu kolmikantaisesti. Mukana ovat HAMKin ammatillisen opettajan koulutuksen vastuuopettaja, opettaja-opiskelija itse ja harjoitteluoppilaitoksen ohjaava opettaja. Eli tässä tapauksessa opettaja-opiskelija ja hänen ohjaava opettajansa ovat varmaan jo tehneet tätä opetusharjoittelun arviointia sen arviointilomakkeen avulla. Ja sitten tämän jälkeen opettajakorkeakoulun vastuuopettaja sitten on tämä kolmas pyörä tässä keskustelussa. Eli sitten kolmen hengen voimin, eli opettaja, opiskelija, ohjaava opettaja, vastuuopettaja. Sitten vielä katsotaan, että ne opetusharjoittelulle asetetut tavoitteet, osaamistavoitteet, mitä meillä on, että ne on saavutettu. Kun opetusharjoittelu on hyväksytty ja arvioitu hyväksytysti ja palautekeskustelu on pidetty, niin sitten viimeinen vaihe on tämän opetusharjoittelun esittely. Eli ohjatusti opettaja-opiskelija suunnittelee tämmöisen esittelyn tästä opetusharjoittelusta ja se toteutetaan sitten joko lähipäivän aikana tai sitten verkkotyökalujen avulla. Joka esitetään sitten muille opiskelijoille, eli omalle opiskelijaryhmälle tai opintopiirille.